Hyvää iltapäivää kaikille tänne ja myöskin sinne etäyhteyksille. Mun nimi on Koivumäen Terhi ja mun tietoiskun aiheena on lasten lihavuuden puheeksottaminen, josta tänään on tullut jo erittäin hyviä puheenvuoroja. Mun oma tulokulma tänään tähän on erityisesti vanhempien ja terveydenhuollon ammattilaisten näkökulma. Mä itse työskentelen Sydänliitossa. Pääosin neuvokasperheessä ja meidän tulokulma kaikkeen kehittämiseen on se, että lapselle saadaan se tunne, että hän on jotain niin arvokasta ja hyvää, että hän haluaa ja löytää keinoja pitää huolta itsestään. Meidän teemat on hyvin perinteisiä, mutta näitäkin me lähestytään erityisesti siitä näkökulmasta, että ei niinkään vikojen ja puutteiden etsimisen kautta, vaan siitä, että mitä hyvää näissä meillä jo perheenä on ja miten me voidaan niitä lisätä. Eli tämä on se tapa, jolla me edistetään neuvokasperheessä näitä asioita. Meillä on jonkun verran tietoja ja tutkimuksia siitä, miten vanhemmat kokee lasten lihavuuden tai ylipainon puheeksottamisen tai sen hoidon, mutta me ollaan tehty Sydänliitossa myös omaa tutkimusta ja vanhemmat on myös spontaanisti ottaneet meihin yhteyttä ja kertoneet kokemuksiaan. Vanhemmat arastelee käsitellä lapsen ylipainoa. He pelkäävät, että heitä syytetään siitä tilanteesta ja he haluavat suojella lapsen itsetuntoa ja kehotunnetta. Vanhemmat toivoo, että asiasta käsitellessä ilmapiiri olisi ei-tuomitseva. Vanhemmat toivoo myöskin, että työntekijällä olisi riittävästi aikaa, taitoja ja resursseja. Ja sen lisäksi, että vanhemmat voisivat ohjautua eri ammattilaisten luo sen perusteella, mitä tarpeita vanhemmat kokee. Se, että näitä muutoksia ei tehdä, niin harvoin on kyse siitä, että ei olisi tahtoa tai halua, vaan kyseeseen nousee ihan käytännön ongelmat. Kiire, ajankäytölliset, kuljetukseen liittyvät, eli arki haastaa. Sanoituksella on tosi iso merkitys vanhempien näkökulmasta. He toivoo kunnioittavaa ja ei-lihavuuteen viittaavia sanoja, kun asiaa käsitellään. Vanhempien reaktiot siihen, kun asiasta ruvetaan keskustelemaan, vaihtelee hyvin vahvasti, ja tätä myös ammattilaiset kertoo meille. Vanhemmat voi olla pelokkaita, vihaisia, he voi hyväksyä tämän tilanteen jo heti, mutta tämä on merkki siitä, että meillä ei todellakaan voi olla yhtä ainoata tapaa edetä lasten lihavuuden puheeksottamisessa, vaan se täytyy aina mennä sen vanhempien ja perheen tilanteen ehdoilla. Vanhempia ei niinkään motivoi eteenpäin se, että kerrotaan lihavuuden sairausriskeistä, vaan vanhempia motivoi asiat, jotka liittyvät lapsen hyvinvointiin ja lapsen onnellisuuteen. Vanhemmat ei todellakaan aina tunnista sitä oman lapsen ylipainoa, joten se voi todella tulla heille yllätyksenä, kun se vastaanotolla kerrotaan. Joten he kyllä usein tarvitsevat aikaa tämän asian käsittelyyn. Eli kiirehtimällä todennäköisesti mennään vaan huonompaan suuntaan. Se, miten vanhemmat kokee yhteiskunnan asenteen liittyen lapsen ylipainoon, tai mikä on vanhemman oma kokemus omasta kehosta tai omasta painosta, se on hyvin merkityksellistä siinä, kuinka valmis vanhempi on tunnistamaan tai käsittelemään tätä lapsen ylipainoa. Vanhemmat sanottaa, että he kyllä mielestään tietää jo riittävästi liikuntaan tai ravitsemukseen liittyvistä asioista. Toki tiedollisiakin puutteita sieltä löytyy, mutta pääosin he kokee tietävänsä asioista riittävästi. Mutta se ongelma on se, että miten ne toteuttaa siinä omassa arjessaan, jossa on monia muitakin osa-alueita. Vanhemmat toivoo erityisesti vinkkejä muilta vanhemmilta, jotka on vastaavassa tilanteessa. Me ollaan itse kartoitettu vanhempien kokemuksia 2013 erityisesti ylipainosten lasten vanhempien näkökulmasta ja 2019 niitä vanhempia, joilla arki haastaa syystä tai toisesta. Vanhemmat tuntee kyllä syyllisyyttä siitä oman lapsen ylipainosta ja tunnistaa sen oman roolinsa, mutta kynnys lähteä keskustelemaan siitä on kyllä todella korkea. Ne vanhemmat, jotka meihin ottaa yhteyttä, siellä lähestulkoon aina on taustalla joku oma negatiivinen kokemus tapaan, jolla vanhemman omaa kehoa on jossain elämänvaiheessa kommentoitu tai arvosteltu. Ja tästä näkökulmasta minusta on hyvinkin ymmärrettävää ja inhimillistä, että vanhempi haluaa suojella omaa lastansa tämmöisiltä kokemuksilta. No, mitä nämä vanhemmat toivoo tähän asiaan liittyen? He toivovat sitä armollisuutta, ymmärrystä sille, että lapset ja tilanteet on erilaisia.
konkreettisia vinkkejä juuri siihen omaan arkeen, vertaistukea ja sitten verkostotietoa, jota voi hakea omatahtisesti omalla ajalla. Meiltä eniten vanhemmat kysyy erityisesti lapsen kiusaamiseen ja itsetuntoon liittyviä asioita. Ammattilaisella on sitten omat haasteet ja edut sille, miten hän pystyy ottamaan lapsen painon puheeksi. Sieltä löytyy sekä asioita, jotka haastaa tätä, ja sieltä löytyy asioita, jotka helpottaa. Ne, mitkä vaikeuttaa, ne voi olla ihan henkilökohtaisia. Se, että ammattilainen kokee, että hänellä ei ole osaamista riittävästi. Se, minkälainen on oma tunne omasta kehosta tai painosta, voi olla myös esteenä puheeksi ottamiselle. Tämä, kun edellisessä puheenvuorossa Susanna taisi sanoa, että oman kehosuhteen tarkastelu voi varmasti auttaa, niin olen täysin samaa mieltä. Ja ihan turhautuminen, jos kokee, että tämä tapa, millä mä tämän asian kanssa etenen, ei vie asiaa eteenpäin, niin se voi turhauttaa. Vanhempiin liittyvät asiat saattaa haastaa, jos vanhemmilla on heikko motivaatio tai haastava elämäntilanne, se on ihan ymmärrettävää, että on haastavampaa. Tai se, että jos vanhemmalla on itsellä ylipainoa tai vanhemmat ei tunnista tätä lapsen ylipainoa, niin silloin ammattilaiset kokee asian puheeksi ottamisen vaikeammaksi. Pelätään myös sitä, että miten vanhemmat reagoi tietoon tai se, että se hyvä vuorovaikutus heikkenee. Ja myöskin ammattilaiset pohtii sitä, että miten tämä antamani tieto mahdollisesti vaikuttaa tähän lapseen. Ja tietysti se, että jos on vähän aikaa tai resursseja tai mulla ei ole mahdollisuus antaa lisäkäyntejä tai jatko-ohjausta, niin ihan ymmärrettävästi ja jopa eettisesti kannattaa miettiä, että otanko tämän puheeksi, jos en voi ohjata tai auttaa heti eteenpäin. Se, mikä helpottaa, että samalla ammattilainen kokee, että mulla on riittävästi tietoa ja työvälineitä ja keinoja tämän perheen auttamiseen, ja tietysti se, että vanhemmat itse tulee ja kysyy, että kerro, miten tässä päästään eteenpäin. Ammattilaiset näkee usein tämän hyvänä mahdollisuutena oikeasti auttaa perhettä eteenpäin. Eli se on positiivinen asia, että nähdään, että tässä voisi olla nyt paikka, että me voitaisiin lähteä etsiä ratkaisuja. Ja tietysti se, että on jo valmiiksi hyvä vuorovaikutussuhde, luottamuksellinen suhde perheeseen ja nähdään säännöllisesti. Ja toki se, että ammattilainen kokee, että minulla on riittävästi työvälineitä, millä mä vien tätä asiaa eteenpäin. Teemaan on tehty pari erittäin hyvää opasta. Löytyy verkosta, sen takia en lähde tarkemmin avaan. Yksi, jossa on ihan konkreettisia vinkkejä, jopa linjauksia tehty, löytyy myös netistä. Näin otan puheeksi lapsen ylipainon. Ja toinen, jota voin myös suositella, on miten siitä painosta sitten pitäisi puhua. Erityisesti tykkään tästä sanottamisesta, että ihmisen painon ja koon taustalla vaikuttaa aina eletyn elämän pituinen ja oman näköinen tarina. Se on juuri näin. Muutama ihan käytännön vinkki. Tärkeää sanottaa vanhemmille, miksi sitä kasvua seurataan. Se ei ole itsestään selvää vanhemmille. Meidän ei tarvitse puhua painosta auttaaksemme perhettä tällä tiellä. Me voidaan tukea niitä asioita, jotka on niiden muutosten esteinä. Onko se sitten jaksamiseen tai mihin muuhun asiaan liittyvä tahansa. Me ei voida jättää ottamatta puheeksi sen takia, että me pelätään. Me voidaan aina kysyä. Täällä tuli Susannalta erittäin hyviä keinoja, millä voidaan päästä eteenpäin. Me voidaan kysyä, miten asiassa edetään. Mutta joskus se voi olla tietoinen päätös ja todeta, että mä pääsen paremmin eteenpäin, kun me lähdetään ensin miettimään niitä asioita tämän asian taustalla. Ei oleteta tehdä oletuksia minkään asian suhteen, vaan kiinnostutaan, kysytään, mikä on juuri tämän perheen tarina. Kukaan äiti tai isä ei ole hankala asiakas tahallaan. Siellä on aina syy käytökseen ja usein halu suojella omaa lasta. Mitä voidaan tehdä paremmin? Tarjotaan niitä lisäkäyntejä, mitkä on tänäänkin noussut esille. Se, että asiakas ei halua puhua asiasta, ei välttämättä tarkoita sitä, vaan hän ei ole vielä valmis puhumaan asiasta. Turhat seurantakerrat ja mittaukset pois ja fokus vanhempien tavoittamiseen. Keskitytään ohjauksessa nimenomaan hyvinvointikeskeiseen painohallintaan siitä, varsinkin lasten kohdalla, mikä auttaa jaksamaan, mikä tuo vireyttä. Kyllä päätavoitteena täytyy olla, että sekä lapsen että vanhempien suhtautuminen syömiseen ja liikkumiseen on iloa tuottava asia. Kiitos.